Moikka, mä oon Astana ja mä oon EFN Ambassador. Ja mä oon tehnyt mun TikTokiin esittelyn mun lempimatkamuistoista mun viime kesän matkalta. Mut mä ajattelin nyt täällä YouTubessa tehdä vähän pidemmän videon, missä mä esittelen vähän tarkemmin ja kerron vähän niinku storit niiden takana. Niille, jotka ei siis tiennyt, mä olin viime kesänä 2 viikkoa Brightonissa junior-matkalla. Niin täällä tulee nyt vähän mun lempimatkamuistoja sieltä. Ihan ekana mulla tuli vastaan tällainen, siis täällä oli vähän niinku todistus sisällä, mutta se on nyt tuolla kehyksissä. Mutta täällä oli siis todistus, mikä me saatiin ihan niinku vikana päivänä. Niinku todistuksessa siitä, että me ollaan käyty niinku se kurssi ja sitten niinku mikä taso sille meillä oli niinku vikoina päivinä siellä ja sitten niinku sit tuli meidän taso, mikä tuli tähän, tai se oli kohdannut niinku aikaa, mitä me ollaan niinku opiskelussa, mutta se kohdannut sen edelleen. Sitten on pari postikorttia. Nämä mun piti postittaa mun kavereille ja sukulaisille sieltä, mutta mä en muistanut. Siis siellä olisi ollut mahdollisuuskin, mutta tää on vähän tällainen villi. Vähän sekava. Mutta tää on mun mielestä aika kiva. Niin mä pidän tän nyt vaan matkamuistona Lontoosta. Ja tällainen, eli me oltiin siis viikonloppuretki Lontoossa. Eli se mun kielimatka oli Brightonissa. Ja me käytiin viikonloppuna niin kuin Lontoossa, mistä mä sitten ostin nämä 2. Sitten ihan oikeesti mä rakastan näitä, siis nämä jakaa mielipiteitä, mutta nämä on meidän koulukirjat, mitkä me saatiin sieltä. Täällä oli jotain tehtäviä. Ja sitten tänne myös kerättiin sellaisia tarroja, pisteitä, millä pystyisi niin kuin ostamaan juttuja sieltä. Ja sitten oli tää meidän kirja. Me käytettiin tätä silleen ihmeellisen vähän siellä, mikä käy ainakin mulle, koska mä en tykkää oikein kirjasta lukien oppia, mutta tää on kuitenkin ihana kirja. Sitten Brightonista me käytiin Brightonissa 2 kertaa, niin ekalta kerralta mä ostin tällaisen postikortin. Tämäkin piti lähettää, mutta arvatkaa muistinko. Sitten, niin tää on niin ihana. Tää oli kun me tultiin aika suht myöhään, niin kuin 7-8 aikaan, ei ehkä ihan, mutta joihinkin niihin aikoihin, niin tultiin sinne, niin siellä meidän huoneessa oli tällaiset welcome, tällaiset ihanat niin kuin meidän sängyn päällä. Ja sitten oli tällainen niin kuin lappu, niin kuin tervetuliaislappu. Tämä on ehkä kaikista mun lemppari, vaikka ei uskoista on vaan printattu kuva. Mutta tässä on nyt story takana, niin antakaa kun mä kerron. Tämä on siis meidän maailman ihanimmalta liideriltä, Maijalta. Me kaikki meidän suomiryhmäläiset saatiin tällaiset, ja täällä on takana, en nyt ala tarkemmin näyttämään, mutta tällainen pieni teksti ja kuva meistä Lontoossa. Niin, tää oli niin ihana oikeesti. Mun piti kehystää toi, mutta ei ollut aikaa. Mä ajattelin, että mä en kirjoita tätä pois, mutta oli pakko, siis tää niinku meni rikki. Se oli ollut mulla niin pitkään. Me saatiin tällaiset, kun me mentiin sinne, ei enää sai ottaa pois, kun me lähdettiin sieltä. Mä en tiedä, mitä varten nämä oli. Ehkä sitä varten, että niinku, ne tietää, että mä oon niinku, ton kielimatkan oppilaita. Jotain tällaista kuitenkin, tällaiset. Tämä on ihana matkamuisto. Sitten, tää saattaa nyt näyttää vähän tyhmältä. Mä siis säästin tällaisen Magnumin jätskipuikon. Ja siihen on selitys. Ei ollut tarkoitus säästää sitä, mutta mä löysin sen mun laukusta. Niin totta kaihan mun piti säästää. Tämä oli eka jätski, minkä mä ostin sieltä. Se oli sellainen niinku canteen, sellainen kahvio, se oli yllättävän usein auki. Sieltä sai melkein aina hakea sinne kaikkia herkkuja. Siellä oli yllättävän laaja valikoima kaikkea. Ja sitten sieltä oli myös pakko ostaa vettä, koska se hanavesi maistui siis niin pahalta. Siis sitä sai juoda ja se oli ihan ok, mutta siis mä en kestänyt sitä makua. Niin mä ostin niin kuin muovipulloisen vettä. Sitten kun se oli mun ihan eka matka, niin mä otin nyt kuitenkin tällaisen, tää on minkä mä sain niin kuin tällainen matkatagi. Niin tää oli mun matkalaukussa, niin mä nyt kuitenkin säästän tämän. Tää oli mun ihan ekan matkan niin kuin matkatagi silleen. Ja sitten nämä kuuluu yhteen. Mutta siis tällainen, tää piti olla niin kuin koko ajan kaulassa. Mulla unohtui pari kertaa, mutta se ei ollut niin diippiä. Niin, joo. Ja sitten siinä oli tällainen, missä luki minun nimi. Joillain luki niin kuin 2. ja 3. nimikin, mutta mulla oli ilmeisesti niin pitkä nimi, että ei. Sitten tässä näkyy mun opettajaluokka. Niin
ja sitten aktiviteettiliideri, niin kuin paikallinen. Ja sitten mun niin kuin ruoka-ajat, niin tää oli tosi hyödyllinen, mutta niin kuin ne oppi ulkoota, niin ei tää sit tarvinnut silleen. Tätä olisi pitänyt pitää, mutta välillä unohtui sitten täällä näkyy allergiat. Ja tää oli ehkä tärkeä niille, kello oli jotain niin kuin vakavia allergioita tai sellaisia, että ei missään nimessä voisi syödä vaikka pähkinää tai jotain niin kuin laktoosia tai tällaista, niin jää piti näyttää siellä välillä ruokalassa, mutta mä en tarvinnut. Tää on vaan niinku siitepöly. Sitten mä laitan tuohon vähän kuvia tätä Brightonista. Tääkin on ekalta Brightonin reissulta. Tällainen kiva. Mä en olisi avannut tätä avaimen perään, että ehkä pysyy matkamuiston, koska mä tiedän, että tää on niin huono auto, että tää menee rikki. Mutta oli niin hieno, että mulla oli pakko saada tää ekalta Brightonin reissulta. Itse asiassa toi taisi ehkä jopa olla ostettu. Joo, toi on ostettu tosta Brighton Palace Pier, mistä mä laitan kuvan tuohon. Niin sieltä on ostettu, niin kuin nämäkin on ostettu. Tämän pitäisi kyllä tulla käyttöön, tää on niin kiva. Nämä alkaa tulla ihan loppuunsa. Ihana. Sitten meidän liideri Maija antoi meidän vielä tällaiset. Musta tuntuu, että niin joillain oli samanlaiset, joillain oli erilaiset. Mutta niin kaikki tällaiset avaimenperät niiden kuvien kanssa silleen niin pieneksi matkamuistoksi. Ja se oli mun mielestä niin ihana. Tää on niin paljon arvokkaampi kuin noin mun itse ostamat. Niin tää on ihana. Ja mä en raskin laittaa tätä mihinkään, että tää ei mene rikki. Anteeksi muuten ihan kauheasti mun ääni ihan pois. Mä oon ollut vähän kipeä viime viikolla, mutta that's okay. Ja vikana, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, mulla tuli älyväläys niin kuin ennen sitä matkaa, että tietenkin mä haluan niin kuin tällaisen kunnon muiston, että ei nyt kunnon näin nimiä, mutta kamerassa ei näy nimiä, mutta täällä lukee siis Brighton 25 takana, eli Brighton 2025. Sitten täällä on niin kuin mun luokkalaisten, mun kavereiden, niin kuin suomalaisten ja ulkomaalaisten nimiä tuolla selässä ja myös eessä, koska selkään ei mahtunut kaikki. Niistä on myös liideri ja on myös meidän opettaja. Niin mun mielestä on ihan sairaan kiva idea. Mä sillä on välillä käyttänyt sillä esim. Koulussakin, mutta yleensä se pysyy matkamuistona. Muuten, jos ketään kiinnostaisi lähteä kielimatkalle tai jos jotain kiinnostaa, että mikä on kielimatka, musta tuntuu, että niin kauhean moni ei edes tiedä, mikä on kielimatka, niin please, tulkaa laittamaan. YouTubessa ei voi laittaa yksityisviestiä, mutta mä laitan tuohon Instagramin ja TikTokin. Ne on molemmat EF Ambassador Astalea. EF Ambassador Astalea. Niin tulkaa please laittamaan mulle yksityisviestiä, koska oikeesti mä niin mielelläni kerron teille kaikista kohteista, mistä mä vaan niin tiedän. Mä oon ollut nyt vaan yhdessä, mutta mä tiedän siis muistakin kohteista. Ja mä niin mielelläni autan teitä. Ja niin kun voitte tulla vaikka kysymään, että mikä on kielimatka, niin minä kerron. Mutta kiitos paljon kun katsoitte ja hei hei!